Moni meistä on törmännyt seinään. Miksi asiat etenevät niin hitaasti? No koska hierarkia on hidas. Ensin porukka käyttää aikaa johdon esityksen valmisteluun. Sitten odotetaan päätöskokousta. Päätös tehdään lopulta, mutta kaiken tämän ajan asiakas odottaa. Uusi tapa on viedä päätös sinne, missä tieto on. Samoin strategiassa. Johtoryhmä työstää perinteisesti strategian. Tulevaisuuden ymmärtäminen, liiketoimintojen optioinen on vaativaa työtä. Lopulta päätetään innostuneesti uusi strategia. Pidetään tiedotustilaisuus, mutta miksi implementointi ei lähdekään? Koska porukka ei ymmärrä, mitä strategia tarkoittaa heille käytännössä. Menetetään aikaa. Uusi tapa on ottaa porukka laajasti mukaan alusta alkaen strategian pohtimiseen. Implementointi alkaa heti. Näkemisiin taas pian.